No niin, ennen kuin päästään punkkarin mikkiin, niin sitten tulee ääntä. Tervetuloa Tiekkarifestarin, en voi sanoa tärkeimpään keskusteluun, mutta on ainakin sellainen, mikä voisi kuvitella aika paljon yhdistävän tämän päivän näitä eri aiheita ja mikä on ehkä siinä mielessä aika keskeinen tilaisuus. Mahtavaa, että täällä on hyvin ihmisiä paikalla. Jo jonkin aikaa on puhuttu Euroopassa kapitalismin kriisistä ja kuka puhuu vaan talouskriisistä ja erilaisista muista kriiseistä. Työttömyys ja etenkin nuorisotyöttömyys on huippulukemissa ja oikeistopuolueet, porvarihallitukset ja Euroopan eliitti tekee rankalla kädellä leikkauksia ihmisten toimeentuloa ja peruspalveluihin. On itsestään selvää kaikille tässä salissa olijoille varmasti, että tämä on, asettaa vasemmistolle suuria haasteita niin Suomessa kuin kansainvälisesti ja yhteistyössä koko vasemmiston välillä Euroopassa. Tässä keskustelussa puhutaan uuden vasemmiston haasteista ja siitä, miten vastarintaa ja vaihtoehtoja haetaan ja rakennetaan. Mukana on keskustelemassa SKP:n puheenjohtaja Juha-Pekka Väisänen, Kreikan Syrizasta Stefania Georgakou, anteeksi. Sekä vasenryhmän kansanedustaja Jyrki Yrttiaho. Mun nimi on Irene Auer ja mä toimin tässä tällaisena puheenvuorojen jakajana ja kellon kyttääjänä. Mutta lähdetään saman tien keskusteluun ja aloitan tuolta pöydän toisesta päästä. JP, ole hyvä. Lähes 600 kaivinkonekuljettajaa, 5000 rakennustyöntekijää, 5000 kokkia, 5000 kirvesmiestä, 4000 perushoitajaa, yli 2000 peruskoulun luokanopettajaa, 772 muuraria, 766 sairaanhoitajaa, 500 Rauman telakkaduunaria, 550 tiimarin, 1000 S-ryhmän, 660 Metson duunaria ilman työtä ja 20 000 julkisen sektorin työntekijää joutuu vielä työttömäksi. Suomessa, jota porvarit näin kehittävät entistä kilpailukykyisemmäksi, jolle Kataisen hallitus vielä esittää leikkauslistoja, jota EU-sopimukset kuristaa, kyllä vasemmistolla on haasteita. Vasemmistolla on pakkorako. Vasemmistolla yhteiskuntaa muuttavana poliittisena voimana on tulevaisuutta, kun se taistelee työstä ja toimeentulosta. Meille on kirkkaan selvää, että työ luo hyvinvointia. Hallitus alentaa yhteisöveroa, tukee bisnestä ja toivoo, että kiitoksena porvaripolitiikasta ja veroalesta yritykset kokisivat velvollisuudekseen työllistää ja kantaa yhteiskuntavastuuta. Mutta pienituloisten määrä Suomessa on kasvanut tasaisesti 90-luvulta. Pienituloiseksi luokitellaan köyhyysrajan alapuolelle jäävät taloudet. EU-komission mittarin mukaan ihminen on köyhä, jos hänen tulonsa ovat 60% keskimmäisen palkansaajan nettotuloista. Suomessa silloin köyhyysraja olisi 1080 euroa nettokuukausituloina. 90 pienituloisia oli 395 000. Tänään yli 700 000. Kurjuuden lisääntyminen kertoo konkreettisesti bisneksen ideologiasta. Hyvät tiedonantajafestivaalin porukat, tervetuloa minunkin puolesta. Konkurssi on kapitalistisen järjestelmän lempilapsi. Paremmin kuin kantamaan yhteiskuntavastuuta, yritykset ovat varautuneet tekemään konkursseja.
Konkurssi on yksi yrittämisen vaiheista. Yhteiskuntavastuu kapitalismissa se on jätetty kolmannelle sektorille, hyväntekeväisyydelle ja Jutta Urpilaiselle selittämään business budjetin syitä ja seurauksia. Valtiolle kokoomus suunnittelee laskuvarjon roolia lentokoneen jo tippuessa, ja tavalliselle duunarille kokoomus suunnittelee orjan roolia, jonka saadakseen perusturvaa pitäisi olla vielä valmis pakkotyöhön. No, suurille yrityksille konkurssi ei useinkaan tarkoita toiminnan loppumista, vaan taloudellista uudelleenjärjestelyä ja saman toiminnan taloudellisempaa toimintaa toisaalla. Konkurssissa vähän samalla tavalla kuin sodan tai hurrikaanin iskiessä shokkitilanteessa toimintaa voidaan uudelleenjärjestellä. Rakennemuutos on nopeaa, eikä tarvitse edes siivota itse jälkeä. Samaan aikaan, kun moneen osaan pilkotut yritykset irtisanovat työntekijöitä, amputoivat tuottamattomia jäseniään, lopettavat tehtaita ja yksiköitä, niin yrityksen osakkeen omistajille voidaan kuitenkin maksaa jättiosinkoja. Ja yrityksellä voi oikeastaan mennä ihan hyvin. Me ei varmasti olla unohdettu Nokian irtisanomisia. Ja nyt tälle Iilopille ollaan maksamassa 18 tai 19 miljoonaa kiitosrahaa. Taloussanomien mukaan miljonäärien osuus onkin kasvanut maailmalla. Tänä vuonna Yhdysvalloissa miljonäärien määrä on noussut 11%. Toden totta. Vasemmistolla on haasteita, visioita, samaan aikaan miten muuttaa kapitalistisen yhteiskuntajärjestelmän kokonaisuus ja miten vaikuttaa paikalliseen tulipaloon ja vastata ihmisten konkreettiseen hätään. Ratkaisuksi ei kelpaa se, että vallankumous jo sarastaa. Olemme Suomessa nähneet, mihin porvarien kanssa marjaanmeno johtaa. Yhteiskuntakriittisen kritiikin loppumiseen, vasemmistolaisten päämäärien sumenemiseen ja ehkä vakavimpana uskottavuuden menettämiseen. Demareista ja passareista riippumatta tämä meidän hallitus pelaa vain markkinatalouden pelimerkeillä ja luottaa ihan turhaa suuryritysten luovan sitä työtä ja hyvinvointia. Sen sijaan, että näitä toimintoja ulkoistetaan ja yksityistetään. Meidän yhteiskunnalla tulisi olla ihan toisenlainen rooli. Sen tulisi rakentaa tulevaisuutta perustamalla työtä, antavaa tuotantoa ja omia palveluja. Tässä tilanteessa varsinkin hallitusvasemmistolta on syytä kysyä, miksi se on hylännyt palkansaajien etujen puolustamisen ja yhtynyt työnantajapiirien vaatimuksiin nollalinjan palkkaratkaisuista ja halpatyövoiman markkinoiden laajentamisesta. Julkisten palvelujen ja perusturvan heikentämistä vastaan on taisteltava. Leikkauspolitiikan sijasta on puututtava talouden todellisiin rakenneongelmiin, ja kunnissa siellä on syytä nousta laajaan vastarintaan Jyrki Kataisen hallituksen ajamaan kunnallisten palvelujen ja kuntien itsehallinnon romuttamista vastaan. Leikkaamisen sijasta kuntien valtionosuuksia on korotettava. Rahaa tähän löytyy muun muassa perumalla yrityksille annettu miljardiluokan veroalennus ja karsimalla vaikka asehankintoja. Nuorison työttömyys, se on kasvanut Suomessa jo 22%. Alueellisia eroja tietysti on. Kainuussa muun muassa se on jo 36%, ja Euroopan nuorisotyöttömyysprosentiksi toukokuussa kirjattiin 23,1. Kreikassa taidetaan lähestyä vai onko jo ylitetty 60%, Espanjassa ainakin jo ylitetty 50% rajaa. No, tutkijat spekuloivat prosenteista, ja varmaan tähän voidaan esittää päivityksiä viime viikolta
ja laskutavoissa on varmastikin eroja. Mutta väitän, että selvää kuitenkin on, että lupaus Euroopan unionista työllisyyden ratkaisevana tekijänä on ollut huijausta. Samoin Suomen hallituksen linjaus nuorten työttömyysturvan heikentämisestä ja opintotuen saannin lyhentämisestä on asia, jota ei voi hyväksyä. Meidän kommunistien mielestä talouden pitäisi olla ihmistä varten, mutta Kataisen hallituksessa mukana olevat puolueet, he voivat kyllä nyt näistä päivitetyistä työttömyystilastoista todeta, mihin oikeistolainen työllisyyspolitiikka on johtanut. Kasvaneeseen työttömyyteen, yhteiskunnan eriarvoistumiseen ja yhteiskuntaan, jossa kerta kaikkiaan ihminen näyttää olevan vain taloutta varten. Mä väitän, että kadunmieskin voi selvästi nähdä, mitkä ovat nykyisen poliittisen elitin arvot, ja miten ihmisten arvoa mitataan vain taloudellisella tuottavuudella ja tehokkuudella. Työntekijällä on kapitalismissa arvoa vain niin kauan, kun heidän työnsä tuottaa pääomalle lisäarvoa tai muuta taloudellista tulosta. Työllä luodaan hyvinvointia, totta. Työstä on myös maksettava sen tekijöille kunnollinen palkka. Toden totta. Oikeistolaisille jatkuvan työttömyyteen perustuvalle riistopolitiikalle on saatava loppu. SKP esittää 1800 euron minimipalkkaa kuukaudessa. Toimeentuloturvan minimitasot on seuraavan 3 vuoden aikana myös nostettava asteittain 1200 euroon kuukaudessa verottomana. Lisäksi on lopetettava eläkkeiden leikkaaminen niin sanotulla taitetulla eläkeindeksillä ja elinaikakertoimella, pääomatuloja verotettava samalla tavalla kuin muitakin tuloja, ja verotusta on kiristettävä. Peruspalvelut tulee järjestää pääsääntöisesti kuntien omana työllistävänä toimintana ja lähipalvelut. On ihan oikeasti kerrassaan ikävää, että se oli sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliitto, vihreät. Ne on ottanut roolikseen selitellä markkinaehtoisten oikeistolaisten ratkaisujen tekoa ainoaksi mahdolliseksi asiaksi toimia hallituksessa. Työväenluokan näkökulmasta on selvääkin selvempää, ja se on käytännössä todettu, että pääoma pyrkii alistamaan kaikki elämänajat kaupallisen voiton tavoittelun kohteeksi. Niin, ja tämä johtaa siihen jatkuvaan työttömyyteen. Työllisyyspolitiikan suuntaa, sitä on muutettava. Yleistä työaikaa voidaan lyhentää 30 tuntiin viikossa tai 6 tuntiin päivässä ansiotasoa alentamatta. Ja tämä uudistus voidaan toteuttaa niin, että sillä ei lisätä työläisten hiostusta, vaan että työtä jaetaan uudelleen, että luodaan lisää työpaikkoja. Näin voidaan parantaa sekä työllisyyttä että myös työssä jaksamista. Vasemmistolla yhteiskuntaa muuttavana poliittisena voimana on tulevaisuutta, kun sen puhujalavoilta kuuluu uskottava ääni myrskyn silmästä, kun ihmisten hädästä, työttömyydestä, asunnottomuudesta, nälästä ja köyhyydestä puhuvat ne, jotka oman elämänsä kokemuksen kautta tietävät, mistä on kysymys. Tietävät, miksi palkka ei riitä vuokraan. Tietävät, mitä terveysasemien yksityistäminen tarkoittaa. Miten kauan hammashoitoon joutuu jonottamaan. Vasemmistolla on yhteiskuntaa muuttavana voimana tulevaisuutta, kun sen puhujalavoilta kuuluu työmiehen ääni. Kun se kutsuu mukaan kamppailun työstä. Kun se torjuu porvarien suunnitelmat heikentää työväenluokan oikeuksia. Kun se pistää lopun työehtojen heikentämiselle. Kyllä, vasemmistolla on yhteiskuntaa muuttavana voimana tulevaisuutta, kun yksi mikki ei riitä sen erilaisten joukkoliikkeiden puhujille. Kun sen lavoille nousee muutosta haluavat voimat, kun tehdään selväksi porvarimedian mustamaalaaminen ja pilkkapropaganda todellisella vasemmistolaisella visiolla demokraattisesta yhteiskunnasta,
jossa ihmiset voivat vaikuttaa omiin asioihinsa, jossa rahan valta on kumottu ja joka on vapaa kaikista ihmisten ja luonnon hyväksikäytöstä ja riistosta. Vasemmistolla on yhteiskuntaa muuttavana voimana tulevaisuutta, kun paikallinen vaatimus peruspalveluista, sanotaan nyt vaikka Pansio Pernon terveysaseman ottamisesta takaisin omaksi kunnan tuotannoksi, tiedostetaan osaksi laajempaa eurooppalaista, globaalia ja kansainvälistä taistelua. Ja tulevaisuutta on, kun me, jotka olemme järjestäytyneet työpaikalla ammattiyhdistysliikkeeseen, yhdymme eurooppalaisten ammattiyhdistysliikkeiden kampanjoihin EU-kuristamista ja paikallisia leikkauslistoja vastaan. Ja kun joukkomittaisesti vaadimme laman laskujen maksattamista kriisin aiheuttajilla, eli bisnesmiehillä ja pankeilla, ja kun torjutaan julkisen sektorin alasajo ja hyväksikäyttö keinottelijoiden ja rötöstelijöiden rikosten maksuautomaattina. Ja se on totta, että vasemmistolla on pakkorako. Vasemmiston haaste on haaste työn uudelleen jakamisesta. Vasemmiston haaste on globaalin ison ideologian ja akuutin paikallisen pienen politiikan yhteensovittamisesta. Vasemmiston haaste on rasismin vastaisuudessa, rauhan ja kansainvälisen taistelun tiedostamisessa. 772 muurarin haaste on vasemmiston haaste. 766 sairaanhoitajan haaste on vasemmiston haaste. 5000 rakennustyöntekijää ja jokainen työtön on vasemmiston haaste. Tämä maailman talouden eliitti, se kuuluisa 1%, no se voisi lopettaa tämän nälän, köyhyyden ja kurjuuden. Mutta kun yhteiskunta vastuu, ei kuulu tämän eliitin agendalle. Sosiaalinen oikeudenmukaisuus, se ei ole tämän eliitin ideologian mukaista. Mutta me ollaan se 99% maailman väestöstä. Me ollaan se muutosvoima, mahdollisuus ja tulevaisuus. Ja meidän on yhdistettävä voimamme, liityttävä yhteen, toteutettava se työmiehen unelma. Ja kyllä, 99%, ja kyllä sen pitäisi riittää joukkoliikkeeseen. Kiitos J.P. Väisänen.